Hei vaan kaikille. Nyt pitäisi sitten valmistautua ja pukeutua mun Halloween-asuun. Siksi mä herään näin aikaisin. Mä menen nyt syömään vähän aamupalaa ennen kuin mä alan valmistautua. Joten ikään mennä keittiöön. Pikkusen Halloween-kamaa. Tänään tulee ole todella erikoinen päivä, koska on Halloweeni, niin koulussa on Halloween-spesiaali. Koska mä oon tukioppilas, niin mä oon koko päivän koulun kellarissa. Meillä on siellä semmoinen kauhukellari-juttu muille koulun oppilaille, tosin vaan semmosille, jotka on pukeutunut. Ideana on, että me säikytellään niitä siellä. Ja koko päivä ollaan kellarissa. Nyt on vähän ongelmia täällä meidän kaukellarissa, koska ensinnäkin meillä ei ole jesaria ja nämä tämmöiset on tippunut tuolta alas jätesäkit, joten meillä on nyt on vähän ongelma, mitä me tehdään. Ja sitten oli vielä, että mä olin myöhässä, koska nämä tekoripset oli aika haastava laittaa kaikkeen. Mä oon unohtanut ihan hirveästi asioita tänään ja mä unohdin spagetin, joka piti keittää. Ja mulla ei pitäisi antaa mitään tehtäviä, koska mä aina unohan kaiken. Mä oon niin surkea muisti, mutta ehkä me selvitään tästä jotenkin ihmeen kaupalla. Tyttö vaan pelaa Hearthstonea. Suolet ulkona. Normipäivä. No niin, aika ollut. Tunnelmia ennen kuin luokkalaiset tulee. Toimii mun kaverina täällä. Mitäs täällä jutan päällä? Tuolla. Kattokaa, kuin syöpöä siellä. Tää on meidän nurkka. Säikittelyn nurkka. Mä oon kato Dark Queen. Niin mun täällä peinää. Alkaa. Ja sitten säikitellään pikkusia ja siistii kaikkea. Mä oon täällä mun omassa kopissani. Tässä on niinku jätesäkkiä, niin mä hyppään täältä sinne takaa silleen. Nää muuten toimii, nää. Vitsi, kun mä en nyt pystyis näyttää kauhean hyvin. Ruokatauko! Oli hauskaa, kun jotkut säikähti oikeesti tosi kunnolla. Mutta jotkut ei oikeestaan. Enemmänkin jotkut pojat oli just silleen, että ei mua pelota tyylillä. Mutta jotkut tytöt oikeesti kilju ihan hulluna, se oli hauskaa. Tuli jotenkin enemmän semmonen kiva fiilis kuin kilimörälle. Mutta nyt tuksut syömään! Ne joutui odottamaan aika kauan. Ruokatauko oli ja meni ja nyt meillä työt jatkuu. Täällä juuttaa ihmiset! Voi vittu! Ah!
Oli ihan huomassa kivaa siis. Mulla on oltu nyt vähän vajaa 6 tuntia, ehkä 5 tuntia täällä. Säilyttämässä ihmisiä, joka ikisestä luokasta ihmisiä, jotka vaan oli pukeutunut. Tää oli ihan superkivaa! Hakikaa tukareksi ja ehdottakaa kaikkea kivaa. Me täällä alkaa siivoamiset, joten pitää alkaa siivoamaan. Mitä näitä saa? Nämi. Mä syön sen. Tää vaan niinku vie mun ruuat. Joo. Me ollaan Seuriksella isossa koulutuksessa. Nyt on ruokatauko. Näettekö? Mulla on ihan hirveä nälkä. Täällä on aika viileä. Niinku et pikkusen. Mut joo, mä kävelen nyt kotia. Sitten mun pitäis laittaa talo Halloween kuntoon. Ja sitten kaverit tulee meille 6:30. Ja joo. Onneksi mulla on tässä vielä aikaa ennen kuin kaverit tulee. Nyt on vasta kello about 5. Mun pitäisi saada kämppä Halloweenin näköiseksi. Joten pikasiivous ja sisustamis alkoon. Nyt. Me pidettiin hauskaa kavereiden kanssa, pöntiin kaikkea kivaa, syötiin ja meinasin sanoa juotiin, mutta ei me nyt juotiin muuta kuin limsaa. Ja meillä oli hauskaa, mutta mä en nyt halunnut videoida sitä mitenkään erityisemmin. Nähdään seuraavassa videossa, toivon mukaan tykkäsit! Hyvät vlogit!